Ulspäävalmentaja Joni Lämsä, tänään niukka tappio FBC Turkua vastaan kotikentällä. Mitä jää pelistä käteen? 0 pistettä. Joona Karjola teki tänään paluun kokoonpanoon. Muutama sana Joona Karjolan tämän kauden ensimmäisestä Ulspelistä. No, teki kauden avausmaali. Oli ihan hyvällä fiiliksellä, hyvin istui joukkueeseen mukaan. Huomenna sitten vastassa Turun Palloseura, jolla taustalla on pari varsin maukasta voittoa pirkanmaalaisista huippujoukkueista. Niin millä fiiliksellä lähdet kohdin huomista peliä? No, tällä hetkellä vielä ei kovin häävi ole. Ei ollut tänään vielä tarpeeksi kypsiä voittaa tuota peliä, niin sulatellaan hetki tätä ja sen jälkeen aletaan kerää kiukkoa huomiseen. Tehdään näin. Mäkin kerään kiukkoa ja tavataan Jani jälleen huomenna. Kiitos.